Tuolloin yhtiön käyttämä öljynporauslautta räjähti ja aiheutti 11 ihmisen kuoleman sekä valtavan ympäristökatastrofin. Korvaussumma nousee yli 3,5 miljardiin euroon. Venäjä syyttää Yhdysvaltain kongressia maiden välisten suhteiden heikentämisestä. Venäjän ulkoministeriön mukaan maa ryhtyy vastatoimiin, jossa viranomaisia aiotaan rankaista osallisuudesta vuonna 2009 vankilassa menehtyneen lakimiehen kuolemaan. Kongressin käsittelyssä olevan esityksen mukaan surmaan osallisilta voidaan kieltää viisumia ja jäädyttää varat. Kongressi äänestää esityksestä huomenna. Irlannissa hallitus joutuu pohtimaan aborttilakia suurta huomiota herättäneen kuolintapauksen jälkeen. Tuhannet ihmiset ovat kynttiläkulkueissa osoittaneet tukea keskenmenon jälkeen kuolleen naisen muistolle. Nainen kärsi kovista kivuista, mutta lääkärit kieltäytyivät tekemästä hänelle aborttia. Katolisessa Irlannissa abortti voidaan tehdä vain, jos raskaus vaarantaa äidin terveyden. Laki ei kuitenkaan määritä vaaran vakavuutta. Täällä kotimaassa Talvivaara on rikkonut ympäristölupaehtoja varastoimalla kaivosvesiä väärin altaisiin. Näin sanoo Pohjois-Suomen aluehallintovirasto. Sen mukaan ympäristölupa ei oikeuta vesien säilyttämistä altaassa. Yhtiö myönsi eilen pumpanneensa louhosvesiä kipsisakka-altaaseen, mutta sanoo toimineensa myönnetyn luvan puitteissa. Onnettomuustutkintalautakunta selvittää muun muassa, mikä sai kipsisakka-altaan emäksisen veden muuttumaan myrkyllisen happamaksi. Turvallisuus- ja kemikaalivirasto linjasi tänään, ettei yhtiö saa lupaa käynnistää metallitehdasta. Yhtiö sulki tehtaan, kun kipsisakka-altaan vuoto havaittiin. Tapahtumat kaivosyhtiö Talvivaaran ympärillä jatkuivat yllättävästi tänäänkin, kun ilmoitettiin, että yhtiön perustaja ja pääomistaja Pekka Perä palaakin yhtiön toimitusjohtajaksi. Hän toimi välillä Talvivaaran hallituksen puheenjohtajana. Tätä miestä ovat kaivanneet julkisuuteen tavalliset kansalaiset. Talvivaaran ympäristösotkulle on haluttu paitsi myös kunnon selitys. Tänään yhtiön perustaja-omistaja Pekka Perä astui kehiin ja no, tässä videokuvaus tuossa käynnissä. Sikäli mikäli se vielä löytyy. Miksi mä en ole julkisuuteen?